Extraction in progress. Base here is secure. Tuolta tulee kavereita, tuolta tulee. Ai. Nekin siellä aita. Ai, tässä on kavereita. Requesting counter UAV. Solid copy. Counter UAV. Tässä on kavereita. Tää oli ihan oikein. Your squad mate is redeploying. Well done. No niin, mä tulin. Ilmeisesti jo takas. Mä yritän tonne lordille. Tätä on luda! Juu. Counter UAV destroyed. Toinen on ilmas, korkealla. On noin tossa naapuritalossa. Ostin muni. Pistä muni jakoon ihan läpäällä. Dropping ammo here. Grab the memo. Okay. Be advised, UAV is exiting the AO. Tossa on kavereita kanssa. 35 minuuttia vaan. Tulee tähän todennäköisesti. Tuolla! Ai, se oli AI varmaan. Jaa, se tuli toinen tiimi samaan aikaan. Mä vaan tiedän, miten mä pääsen sinne alas. Täällä alhaalla. On melkein rahat. Joo, disaiva. Oliko siellä alhaalla väkeä, tuliko sun perään vai? Joo, joo, ne tuli mun perässä. Joo, siinä on näköjään jengi. Mut mä luulen, että se kauppa on nyt suht tyhjillään, missä me oltiin. Siellä saattaa olla boksiikin jossain. Siinä on massit. Thanks, mä vaatan. You're far from the safe zone. All ground in this sector. Bomb drone, varo! Koska sä oot ovet kiinni. Noniin, Matti, tuu tänne päin, varo sun. Mä en tiedä mistä tätä pääsee, mutta tänne on pakko mennä. No, pressa kesti. Tuo raha ottaa, tuosta pitää. Avittaa, tuli kaksi. Tuli kaksi, ei voinu mitään. Joo, sieltä tuli, sieltä kaasus. Ne oli just nekin, jotka tappoi meidän tai. Aa, vetää haulikkoa sieltä. Mä olin just ostamassa sitten, eli jota asettua. 3 tiimiä, 4 playeria. Se on, joo, toi on se täys tiimi, joka siinä. Toi pistä, mutta ei mukava. Ihan iisistä asia. Joo. 2-1, se on se täys tiimi. Se on se täys tiimi, just se, kenellä oli se haulikko. Ne on nyt todennäköisesti räkeä. Sulla on sit vaan yksi lippuvallinen. Se on siinä oikealla ylhäällä mun mielestä. Siinä on tommonen box. Hyvä. Hyvä. Oho. Mitäs tää nyt näin? Mitä ei mitään. Aika hyvin kaksi nostoa siinä.